Vittu! Passimpi kuin CS. No niin, toi pitää kirjoittaa, nyt mä tuun. Selvä MR5. Hyvä okei, friend. Motherfuckers. Vittu! Missä? Alapimeästä yksi, keskeltä selkää yksi. Ei keskellä on jo. Ihan ovien ulkopuolella, 30 tehty. Joo, vittu. 41 tehty. Viimeistä tulee tuonne. Yes Hyvä. sir! Näin. Pasuarvo. Ihan boa. Metsi kyllä kusi ton homman tosiaan totaalisesti. Toi aina toi eka rundi tosta pitää vaan selviytyä, kun toi keskeltä läpi voi olla ihan vitu huono plääni välillä. Mä jään kattoo selkää, menkää tän. Ai aina voitetaan. Yleensä me voitettu. Menkää, mä jään tän selkää. Siellä pommia tulee. Okei. Se on montus siellä jät. Ei ookaan. Ei oo linkissä, se on varmaan auto vois olla. Ei se oo kerännyt tänne linkkiä. Auto vapaa. Mutkasta yksi pois. Ihan valos. Onko se oma valos? Joo, sori jätkät. Niitten spawnissa on yksi. CT Pase pois, CT Pase toinen vielä. Veke. Nyt vittu ei voi hävitä, 4 vastaan 1. Tai huom, ei pitäis voida. Ei pitäis nimenomaan. Mennään kovaa B:lle. Yes. Ottakaa lelut ja vehkeet näissä. Buttplug. Ja kaikki. Mitä? Ei mitään jäädä, kyllä sä kuulit vittu. En mä oikeesti kuule, mä en vittu edes halua tietää. Sä just kuulit jäädä. Vittu mä huijasin sitä. Alapimeet edestä yksi. Tulee B:n ovilla, B:n rinne yksi. Siellä oli. Alapimeä pois. Miks se joku planin vittu? Mä planin nyt. Hyvä. Kun tää vihu kattelee mua No kun mä itse on, reiästä, niin itse on tossa kattonut. Ei alapimeä edessä, 70 tehty. Tulee lataa, tulee, ei alapimeä edessä istuu vieläkin. En tiedä tuleeko rinnet Antaa istua siellä. Vitu heikko. no, Nyt kaataa tynnyrit kyllä ku hullu. Mulla on Aviga, mennään suoraan. Mikä jossain kuuluu joku ääni? ei Missä? täältä ainakaan. Jossain kuuluu. 1 B:lle. Oi sekin vaan Kaksi niinku B:lle, kaksi B:lle. ginger ale 2 avata. B, Kaksi kuunnelkaa B:llä. Mä katon selän, menkää. Valo. Ei, sori. Ette nyt kuole jonossa sinne samaan jätkää kaikki. Missä se on Eero? Varmaan montus. Monttua. Joo, siellä se on. Kattelee. Vittu pitää kaikki saatana vittu tehdä ite. Joku saatana valotti mut ihan Ei, totaalisesti. siinä on linkissä on vittu jätkiä, heti kulman takana. Nyt tulee esiin, nadettaa, valottaa, nadettaa. Nyt tulee päälle, Dessunkaan tulee jo tappaa. Ammu, tee jotain. Kuole. Ai. Nyt sä kuolet. Oi! Niinku, siellä oli avikko. Niillä on avikka. No ne otti mun naavikko sieltä. Joo. Ei mitään, nyt mennään kesket läpi, nyt tapetaan se avikkoset pois. Jäänkö sähisee vähän tossa yläpimeessä? Tai? En mä En tiedä. tiedä. Kyllä mun puolesta voi yksi jäädä. Ei, mutta ei sut kyllä, et sä mikä kapteeni on. En oo. Ei sä oot mestari. No. Hyvä. Joo, ottakaa Kattokaa se vittu linkki, varmaan linkistä tulee. pommiplani. Kuka vittu mua ampuu? Tuli jätkä siinä vittu oven takana. Joo, ja joku ampuu mua perseeseen ihan vitus. Mitä se juoksit line of fire? No, mäkin vahingossa ammuin sua. Niin, 6 HP mulla onkin. No, mutta silti oot hengissä. Niin, lievä aivovamma tullut vittu pää osunut. No, sä oot kyllä täynnä reikiä, kun kattoo. Se on punainen toi jätkä. Ei vittu yläpimeässä on jo. Kyykyttää siinä vittu kulmaa. Tästä taas alas. Menkää hakee se vaan se pimeä. Nää. Vittu, ei Haluuks avikko. joku tän avikon?
Mä voin ottaa. Menkää B:lle kovammat kesken. No joo, sinne meni se vittu. Sinne meni sekin. Ota pommi. En nähnyt monta meni B:lle. Se voi olla monta. Tuolla alttarilla on jätkä. Zaltarilla. Kyllä on. Täällä vaikka. Vittu kakkaa tulee. Valo. Alapimees yks. Vitun heikko meitsi ainakin. Alapimeä pois yksi. Keskellä yksi CT base. Osuttu heikko. Alttarilla vielä. Vitun heikko sieltä. Aallon yksi, Aan päällä yksi. Tulee yläpimeeseen. Kommentaari meni yläpimeeseen. Yläpimeä Menkää pois. B:lle. Mikä on Aalla? Vittu missä pommi on vittu? B:llä. Noin. Okei. En mä vois sille mitään, että mulla on vähän huono näkö. Niin. Rilli Mä sanoin, että en mä vois sille mitään, että mulla on huono näkö. Itekin sunkin pitäis lähettää laseja vitu. Four eyes. Vitun. No niin. Four eyes. Et keksinyt mitään, kun vittu idiootti. Ei mitä four eyes. Point Dexter. 2 B:llä. Vittu mikä tiimi, kuin rehellinen tiimi. Point Dexter vaan antaa käskyä. Niin. Monttuu menee. No. Jätäis kaikki naatit sinne vittu. Joo. Takai. Mä voin käydä kattoo selkää, tulkaa. Aa päällä. Mene monttu. Heittää takas. Mä valotan Aan ihan totaalisesti. Me piiloon vaan mä hoidan saa vika. Oliko se Aan päällä vai linkis? Aan päällä. Saattaa hypätä. Ei näy Aan päällä ketään. Mutkas on yksi. Mä näen mutka. Aan päällä nyt. Aan päällä on. Ihan valois Aan päällä. Hyvä. Siellä on yksi jätkä Aan jäljellä. päällä vielä. Hyvä. Kujo ass-fugendaarusta. Mä katsoin jotain lehteä eilen yöllä töissä, niin joku Pokelehti. Dörkki oli voittanut koko paskan tai jotain hirveät hypeä oli. Ottakaa autosnipa siitä maasta. Otan. 1 B:llä. Hyvän tekijä tämä Kaksi vittu. Ostaa B:llä. aina autosivu jossain vaiheessa peliin vittu. 2 B:llä. Ottakaa tosta toi Ameen selkä. Hyvä. Tuu vaan Ei. me alla. Tai me Tässä vaan. on, missä jätkät on? Kopin ulkopuolella on jätkä siinä oikealla puolella. Pitääks mun... Joo, no joo. Mä valotan. Oi vittu, Aan päällä. Mitä vittu Itämaan kieli sä puhut oikein? Englantia vittu. Ei kyllä kuulosta vittu. No mut sitä se on. Jotain Itämaan poppamieskieli. Jamma. Se puhuu enkku. Ei kyllä siltä kuulosta. Ostin vittu, ei vittu, no niin. Menkää B:lle. 1 B:llä, 2 B:llä. Sä niinku pelaat saman kun sä webcamin näytät ilmeitäs jollekin. Ei, kun Kui mulla on... helvetti. Kun mulla on... Vasemman puolella, nyt se meni oikealle. Koppi pois. Keskellä, Alttari. soteen se joku pyörii. Moi, et sillä on 10 HP. Aan päältä 1 pois. Hyvä. Hyvä Tää komento. on helppoa, vittu tää on helppoa. Miten tää on näin helppoa? Et se vittu 10 HP, ei se kyllä ihan niin helppo ollut. Mennään suoraan. Ei ketään B:llä, kaikki Aalla. 1 B:llä. Mä jään taas kattoo selkää, menkää kahdestaan. Ihan valois. Osuttu avikalla keskellä, CT base 1. Suora. Vitu. Voi. Mitä tässä on mahdollista? Monttuu meni.
Kuka siellä mutkas sooloilee jo? Rage. Arvaa. Ai vittu, aan päällä. Me pois vaan mä hoidan salikon. No niin, Harri. Oot sä aan päällä vai oot sä mutkas? Mä valotan aan. Se on linkis. Pois. Aina Joo. kuittas jo vittu. Kato joo. 91. Kaikki Niin, kaikki alkaa vittu dissata. Vaikka se loukkaa ketään. Niin, jätkät on lähtenyt servulta, tulee vaan Nabs gays. Totta kai. Loistava tiimi.